Ykkönen valmis. Oli lauantai ja tanssit vasta alussa, me vain kolmatta soiteltiin. Kun mies saapui lavan eteen naama vinossa, ongelmia heti haistettiin. Siinä irvisteli päätänsä puistellen ja jatkoin lauluaan. Huitoi hetken niin kuin hyttysiä torjoen ja kohta sen kuulla sai. Hän huusi heitä vaikka pienillä kivillä, kunhan laula et enempää. Vielä puhutteli loukkaavilla nimillä, minut sai melkein itkemään. Saapui neito hieman alle 50, jolta moitetta löytyi myös. Mulle huuteli kuin puoliksi kai vitsainen, kovin kehnosti hoituu työ. Valssi liian hidas, humppa liian nopea, bändi liian kova ääninen. Miltä hirvitti jo vastaanotto kopea, täysin murruin kun kuulin sen. Hän huusi heitä vaikka pienillä kivillä, kunhan laula et enempää. Vielä puhutteli loukkaavilla nimillä, minut sai melkein itkemään. Voi käydä leipuria neuvomaan, ei voi pullan sijaan sämpylää. Kenen tahansa työmaalle menen huutamaan, kohta tyrmää minut heitetään. Mutta soittajalla toinen onkin tilanne, hän kyllä sieltä kaiken saa. Vihan purkaukset, nuhteet sekä törkeydet, ne hymyillen niellään vaan. Hän huusi heitä vaikka pienillä kivillä, kunhan laula et enempää. Vielä puhutteli loukkaavilla nimillä, minut sai melkein itkemään.